Aloita etsimällä Googlesta Play Osmo. Ja kirjaudu sisälle My Osmoon. Kirjoita oma sähköpostiosoitteesi. Saat linkin, jolla kirjaudut omaan Osmoosi. Valitse sieltä sanat, words, ja luo oma kansio uusi. Muista laittaa otsikko, pelin nimi mahdollisimman tarkkaan kuvaamaan pelin sisältöä. Nyt aloitat kuvien lataamisen. Kuvilla on tietty koko. Olen tässä pelissä käyttänyt Papunetin kuvia 740 kertaa 740. Valitaan sieltä nyt aurinko. Se lataa hetken. Ja tämän jälkeen voit aloittaa pelin luomisen. Mene kuvan päälle ja valitse Edit, jolloin voit editoida kuvaa ja tehdä tehtäviä. Nyt siis otetaan sanaksi aurinko. Suluissa oleva kirjain on se, mitä pelaaja joutuu siihen laittamaan, eli tässä etsitään sanan ensimmäistä kirjainta. Tämä on tasoltaan helppo ja näin jatketaan. Valitaan toinen taso, jossa nyt on sanan viimeinen kirjain hakusessa, keskitaso, jolloin se on jotakin sanan keskeltä. Siellä on siis jo pikkusen apuja. Ja kaikkein vaikein taso on koko sana pitää osata kirjoittaa. Näin jatketaan valitsemalla erilaisia kuvia. Tässä pelissä on nyt kuvien aiheena jotakin istutukseen, kasvattamiseen, kasvien kasvattamiseen liittyviä sanoja. Tätähän voi myös käyttää sanaston ja käsitteiden laajentamiseen. Tai tällä voi harjoitella erilaisten sanojen kirjoittamista tai äänteiden kuulemista. 5 sanaa, kun olet saanut tuotua pelisi, se on silloin julkaisukelpoinen. Sisäisiä omia, vain sinulle näkyviä pelejä, siellä voi olla vähemmän kuvia. Mutta julkiseksi peliksi tarvitset 5 kuvaa. Punaisesta rastista voit poistaa minkä tahansa kuvan. Samaten täältä sivulta oikealta sivulta olevasta rastista voit poistaa sen valinnan, mitä haluat, ja muokata uudelleen. Sitten valitset Done. Nyt on asiat tehty. Meillä on 5 kuvaa ja mä oon valinnut isot kirjaimet tähän kirjasin tyypiksi. 20 sanaa on luotu nyt tähän peliin. 4 erilaista tasoa. Voit jakaa sen, deletoida tai tehdä julkiseksi. Ja nyt me tehdään julkinen peli. Tähän kannattaa laittaa joku hakusana, niin kuin vaikka nyt Suomi, osoittamaan, että tämä on suomen kielellä tehty peli. Peliä tehdessä ota huomioon, että ääkköset on poissuljettuja Wordsia pelatessa. Noin. Ja sitten vain julkaistaan, jolloin tämä peli on pelattavissa siellä Osmon Words-peleissä. Näin se on nyt kaikkien käytössä, sinulle ja minulle. Näin voit luoda erilaisia äidinkielen pelejä Osmoon. Helppoa ja nopeaa. Sitten vain voit kirjautua ulos. Kiitos sulle.